Nyt on tapahtumassa jotakin sellaista, mitä päivittäissarjojen fanit eivät ole ehkä edes osanneet uskaltaa haaveilla, nimittäin Salattujen elämien tähdet ja legendaarisen Kauniit ja rohkeat -sarjan tähdet kohtaavat toisensa. Siis nämähän ovat teidän kollegoita tuolta rapakon toiselta puolelta, niin kyllähän siinä nyt on isot odotukset varmasti kollegoiden tapaamisessa. No onhan siinä, sitten varmaan ehkä se on tämmöinen pieni suomalainen veri, joka vetää, että aina kun tapaa uusia ihmisiä, niin se on vähän jännittävää ja hauskaa. Mutta kyllä me odotetaan innolla, että päästään asettamaan kysymyksiä ja päästään vähän vertailemaan niin kuin tuotantoja, että miltä heidän päivä näyttää ja miltä meidän päivä näyttää. Mä oon itse nuorena paikana fanittanut itse asiassa Darren Brooksia, niin se on ihan jotenkin absurdi ja uskomaton, että pääsee vihdoin tapaamaan. Hello, hello. Jackie, why are you sideways? Jackie. Hi. But now I'm late. Yeah, now it's working. We are coming up. We're going to have our fourth thousandth episode. Congrats. Oh wow, that's amazing! Congratulations. Thank you. You guys have been doing so much more. Yeah, 8,500 episodes. Yeah. That's crazy. Yeah. Yeah. Jackie, you've been, I mean, how long you've been on the show? Longer than me though, right? I've been on the show since 2008. I have no idea how many episodes I have done. Oh, what does your day look like? Like when you get up in the morning, how does it look? We work very fast, but it's, you know, we also laugh in between. I'm telling you, we shoot Tuesday through Fridays, but it's kind of like a 9 to 5 for us. It's, you know, we're in at 9 a.m. and we're out by 5, which is so awesome because then you can have sort of a life and a night with your family and all that. I mean, some primetime shows, you know, they're shooting 12, 14 hours a day and sometimes they don't get to see their families, you know. But yeah, we're shooting like 80 to 100 pages a day. You know, we shoot 8 episodes in 4 days. Oh, would you like to do a little celebratory greeting? Yes. In Finnish. Absolutely. Yes, absolutely. Paljon. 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 Onnea. Salkkarit. Shoot, come on now. Paljon onnea salkkarit. What? Salkkarit. Paljon onnea salkkarit. Yeah, that's good. No mitä uutta te opitte siitä, että miten erilaista heidän työnsä on verrattuna teihin? Se ei itse asiassa loppujen lopuksi ole kovin erilaista. Se oli jännä huomata, että ihan samojen asioiden kanssa me niinku painitaan ja tehdään joka päivä samoin juttuja. Että se oli kyllä siisti huomata. Joo, mitäs niillä on? No kuulemma, musta tuntuu, että ne matkustaa enemmän no, kuin joo, me. No sen. Joo. Mitä voidaan käydä ja yrittää neuvotella, että päästäisikö mekin on niitä Karibialle. Ja sitten niillä tehdään kaikki vissiin studiossa, kun me taas tehdään, niin kuin meillä on studiokuvauspäivät ja sitten meillä on lokaatiokuvauspäivät. Mutta käytännössä niin kuin struktuuri on aika sama ja samalla tavalla meikkaukseen ja ohjaukseen ja opetellaan repliikkejä ja yritetään muistaa niitä. Ja sitten välillä yritetään olla nauramatta, kun on kohtauksia.